No heippa. Tehdään vähän harjoituksia meidän rakkaille jalkaterille, jotka usein unohtuu kenkiin tai sukkiin ja kenkiin. Niin herätellään niitä vähän, annetaan niillekin vähän omaa liikettä. Jos tarkenet tai muuten voit, niin ota sukat jalasta pois. Saadaan parempi tuntuma tonne alustaan, jolla me seistään. Sulla voi olla semmoinen lantion levyinen asento jaloilla. Varpaat näyttää aika lailla eteenpäin. Suljetaan hetkeksi silmät. Vie huomio sun jalkateriin, jalkapohjiin. Tunne, miltä alusta sun alla tuntuu. Havainnoi myös, että miten sä tällä hetkellä seisot. Onko sä jotenkin jommalla kummalla jalalla paino vai onko se siinä keskellä painon kanssa? Sä voit vähän liikuttaa kehoa niin, että sun paino siirtyy vähän eteen ja taakse. Aistit, mitä se tekee sille tuntumalle jalkaterissä. Voit kokeilla samoin sivulta toiselle. Miltä se tuntuu, mitä kehossa tapahtuu, kun se paino vaihtaa paikkaa. Sitten sä voit palata keskelle ja vähän siinä vielä asettautua niin, että susta tuntuu, että sulla on paino tasaisesti jakaantuneena koko jalkaterälle, päkiälle, kantapäälle. Ja sitten voidaan vähän aloittaa varpaiden liikuttelulla. Edelleen sulla on se paino siellä tasaisesti jalkaterillä. Ja sitten vaan nostetaan varpaat ja harotetaan niitä vähän irti toisistaan. Sitten taas lasketaan, nostetaan ja vähän varpaita haralleen. Tehdään tätä hetki, niin siinä vähitellen ehkä lihakset siellä jaloissa lämpenee, vertyy, niin sitten se ehkä vähän lähtee varpaat vielä enemmän harottumaan. Ja sitten kun sä nostat varpaita, niin älä lähde samalla taaksepäin mihinkään, vaan pysyt siinä keskellä. Eli paino vakaasti keskellä ja sitten vaan ne varpaat nousee, menee haralle ja laskee. Mitään muuta ei tarvitse tehdä. Sä voit katsoa, että miten ne varpaat tänään liikkuu. Nostat ja lasket. Vielä muutama. Hyvä. Kiitos, että teit tämän mun kanssa. Jos haluat vielä vähän pidemmän harjoituksen tehdä jalkaterille, nilkoille, niin tuu Kehonhuollon kirjaston puolelle. Alla on varmasti sulle sit linkki, mistä pääset ja siellä odottaa vähän pidempi harjoitus. Heippa!